Olen Sanja Saarinen, eli someleontti, ja tänään mulla on sulle oikein mukavaa kerrottavaa. Eli Instagram on lanseerannut uuden ominaisuuden, jonka nyt esittelen tässä. Elikkä vieressäni näkyy mun toisesta kännykästä näkymä, joten te näette, että miltä tämä ominaisuus näyttää sitten Instagramin puolella. Eli Instagramhan on mobiilisovellus, ja sen takia haluan, että näette myös ton kännykkänäkymän. Ja kyseessä on live-lähetyksiin liittyvä ominaisuus. Eli ensin käynnistetään Instagram live-lähetys. Ja sen jälkeen odotetaan, että siihen liittyy katsoja. Ja live-lähetyshän on hirveän hyvä keino saada vähän lisää näkyvyyttä sille sun yritystilille, koska Instagram herkästi lähtee suosittelemaan näitä live-lähetyksiä sekä siellä hakukentän alapuolella että sitten sun olevassa oleville seuraajille. Ja kun live-lähetys on käynnistetty, niin sen jälkeen tuosta alhaalta painetaan sellaista kuvaketta, missä on kaksi naamaa. Ja kun siitä painaa, niin tulee lista näistä kaikista ihmisistä, jotka seuraa parhaillaan live-lähetystä. Ja nyt sitten jonkun ihmisen nimeä klikkaamalla voit nostaa hänet mukaan live-lähetykseen. Kyllä! Nyt voit tehdä live-lähetyksen, jossa sinun lisäksesi on myös toinen henkilö. Ja sitten jos mietitään, että mikä tässä on se kaikista mukavin juttu. No esimerkiksi tätä voisi soveltaa parturikampaa ja sillä tavalla, että hän on päivällä tehnyt johonkin hienoon gaalatilaisuuteen useille asiakkaalleen juhlakampaukset. Ja siinä vaiheessa, kun illalla sitten on tämä itse tilaisuus, niin he olisivat sopineet, että siinä vaiheessa kampaaja tekee täältä oman yrityksensä profiilista live-lähetyksen, johon sitten kutsuu nämä että siellä juhlissa mukana olevat henkilöt mukaan. Ja sitten kun aika koittaa, niin hän käynnistää live-lähetyksen, nostaa vuorotellen sieltä nämä omat asiakkaansa ja esille siihen live-lähetykseen ja kyselee heidän kuulumisiaan. Ja samalla hänen kättensä työ näkyy kaikille, eli ammattitaito näkyy koko somekansalle, koska hehän ovat siellä hänen tekemissään kampauksissa. Tässä on vain yksi esimerkki, miten tätä voisi käyttää. No sitten toinen esimerkki on semmoinen, että jos oot vaikkapa jonkun alan asiantuntija ja haluat haastatella muita alaan liittyviä asiantuntijoita, niin pystytte tällä tavalla tekemään yhteisen Instagram live-lähetyksen ja sillä tavalla tuomaan lisää arvoa sen yleisön saataville. Eli sinä olet yhden osa-alueen asiantuntija, mutta tuo siihen mukaan joku, joka täydentää sitä sun osaamista vielä omalla asiantuntemuksellaan. Niin sillä tavalla saatte mielenkiintoisen Instagram-live-lähetyksen aikaiseksi. Eli hyvä Instagram, tällaista ollaankin odotettu ja nyt tosiaan jaetun näytön live-lähetykset Instagramissa mahdollista tehdä. Tervetuloa mukaan Somesoppa Facebook-ryhmään keskustelemaan lisää aiheesta ja tykkää someleontista myös Facebookissa. Moi moi!